Siinä päivän tavaraa. Löytyy kaupasta tämmönen ihmeinen tuote kuin tuore hiiva. Ei jumalauta, miettikää vähän. Joutsen lippumerkki näyttää olevan tuossa ja Suomen Hiiva Oy Lahti on tehnyt tämmösen hienon paketin, mahtavasti kiiltä. Mahtava. Sitten täältä löytyy käyttöohjeet tai ainesosat hiiva. Painopakatteeseen 50 grammaa. Säilyslämpötila +1–+8 astetta. Orentuminen, tummuminen tai valkoinen peite pinnassa eivät vaikuta hiivan käyttökelpoisuuteen. Ja hiivan voi myös pakastaa. Ja sitten kun käännetään tuosta hukkiinkin täällä parasta ennen. Täälläpä sitten on pohjassa parasta ennen päiväisellä 6.4.2012. Viivakoodi löytyy siitä. Ja silleen. Tosi niinku hienosti pakattu vielä kiiltämättä tuosta. Miten tämä auki? Siitä rupeaa herkku paljastuu tätä alta. Ja haju on niinku ihan mieletys. Aivan niinku mahtava todellakin. Aivan mahtava. Jumala. Tämä on kyllä hieno. Kun te huomioon, ne rupeaa tummuminen, ne rupeaa heti alkaa, kun on joutuu ilman kosketuksia. Se tällä